apua mitä saa kumpaan. Joo. Niin, eikö mä tällä kun toi Mikko Peltsi, niin sillä oli semmonen hieno semmonen, mikä se on, semmonen muki, semmonen tuoppipikari. Niin, niin sille ajattelin kertoa näistä mun jutusta, kun se aina kans linkittelee hirveästi kaikkia tommosia erikoisempia sisustusjuttuja. Niin sit mä ajattelin näyttää sille esitellä, että mulla on tämmösiä. Niin Tepa voi niitä kuvata. Hei, minne? Hei. Mm-hmm. Miten tää näkyy? Laitetaan valaistukseen. Noin. Tällainen pääkallopeili. Joo. Otat sä tän? Mun sormi. Vähän mä oon paskakuvaa, mut joo. Sit tämmönen tuhkakuppi. Onkohan sitä lasia? Mä oon itseasiassa muuten varmaan pakannut sen. No, sitä mäkin vähän pelkäs. Sitä nyt ei näy sitten ainakaan. Meni väärinpäin. Hei, saatanan palvoja. Sitten enääpä tuon merkin. Sitten on se mun tekemä. Siellä on sisällä tavaraa laitettu lattialle. Jeesus Kristus biisi. Oh. Olikohan se pentagrammi tuolla? En näe. En mä oo pakannut sitä. No, mut mullahan on toi pääkallokin täällä. Hei. Täällä pimeässä nurkassa. Pimeässä muualla. Ei sitä edes näe. No mä autan. Tää painaa ihan sikana. Olla kovaan, eikö valla? Varo, ettei se tipahda. Semmonen. Joo, tää on tosiaan savesta tehty, niin tää painaa pikkusen. Tätä voi nostella, jos haluaa lihaksi. Mut mä en halua. Niin, oliks se pentagrammi? Joo. Mä seuraan sua. No, juotavaa. Joo, mäkin, että mihin mä nyt juon. Hirveetä kun... Missä mä juon apua? Tässä. Löysit onneksäkin. Onneksi. Sinä sä ei. Ei tää näin minä olisi. Mitä helvettiä? Häm. Kyllä sä oot senkin pakana. No voi persus. Kaikki meidän saatanalliset tavarat on jo pakattu. Tämä, minkä mä silloin tein. Ja risti. Siellä on kaikkea krääsää, mut siis... Kansi on, ja sitten täällä on kaikkea tämmösiä hienoja juttuja. Elä mua kummalla kuin täällä. Tämmönen rasia. Mitäs muuta rajuu meitä löytyy? Sekin oli sit vielä se neliskanttinen laatikko, jossa oli se luurenko siinä päällä makas. No joo, mut se on jostain tiimarista. Se on samasta. Ei kun niin se, niin kun... mä menin vähän sekaisin, mä ajattelin, että se mikä on roikkunut meillä täällä. Niin joo, kaikki on pakattu. Tuolla noin roikku se semmonen. Niin, siellä oli se luuranko oli häkissä. Ja sitten oli se semmonen lihakoukkukettinkin hässäkkä homma. Mut ne oli tiimarista. Ne oli muovia. No joo, siinä oli sitten, mä tein tänään tämmöstä taidetta. Siinä on tota suitsuke tämmösiä testereitä, niitten näitä koteloita. Mitä haisee hyvänä.
sitten. Ei. Apua. Tommonen. Se on tommonen rislapakka, jonka mä oon tänne liimaan. Että semmoista. Ja lopuksi pitää sanoa terveisiä Mikko Pertsille ja J666-kutosille. Ja oli tätä, mä tein semmoisen graffitinkin. Mä olin unohtanut. J666. Se samasta sammuu sitten.